No niin, tämmönen pieni projektin esittely tähän. Tästä tulee tämmönen pilottijakso nyt, eli autona toimii tosiaan tämmönen BMW E30 kaksiovinen, eli se paras mahdollinen korimalli. Ja koneella meillä tällä hyrskyttää, joku voisi jumalkoneeksikin ehkä kutsua, vanha kunnon M20. Se on nyt tuolla vähän kaiken rojun alla, sitä on purettu jakopäätä ja vastaavaa, että päästään sitäkin jossakin välissä sitten koluamaan. Ja tästä koneesta voisi sanoa sen verran, että se on ihan hyvä kuntoinen, sillä tämä auto on tänne talliin ajettukin, että se kyllä käy hyvin. Ja ainut mikä on niin pientä ylikuumenemisongelmaa tyhjäkäynnillä joskus ollut, mutta siihen todennäköinen vika ei löydetty ja eiköhän se sieltä saa korjattua, sitten kun tämä moottori jossakin välissä kasataan tuosta uudestaan kaikilla mahdollisilla hilppeillä, mitä se nyt tohtiikaan uusia. Projektin luonne on tästä niin kuin hyvin selvä, kun aletaan kahtelemaan vähän, että minkälaista koloa täältä löytyy. Tosiaan, mutta jarrut toimii ihan hyvin, ne on käyty läpi kyllä, mutta tuohon tosiaan aletaan tässä askartelemaan paikkaa. Tuohon laitaankin pientä paikkaa ja laitettukin vähän harjoittelun nimissä. Ja helmapelti on täältä tarkkaasti alustavasti vähän rälläköity. Kurkattiin miltä se sieltä näyttää ja kyllähän tuo kaikki näyttää uusintaan menevän, mutta niin kuin pintapelleiltään kuitenkin ihan yllättävän hyväkuntoinen. Tämä ovet on ihan jees ja kaaretkin ainakin ulkopuolelta on ihan hyvän näköiset. Ja sitten kun mennään tänne sisälle, niin täältä löytyy vähän lisää ruostetta, reikiä muun muassa. Ja tämä on ihan riistu kokonaan. Tässä on suuri osa osista jopa tallessa ja ihan hyväkuntoisiakin, mutta nämä korihommat kun saisi tästä tehtyä, niin ei tämä olisi ehkä enää niin karsian näköinenkään täältä sisältää. Ja tosiaan 5-vaihteinen Get-Reiki-laatikko sieltä löytyy kanssa, jos joku näistä hienoista teknisistä nimityksistä välittää. Ja tosiaan levykynkät löytyy takkaa tietenkin. Tämä on muutoskatastettu aikanaan 320 alun perin on neloskoneelta, olikohan 318 vai 316 alun perin. Ja sieltä löytyy, on korjattu vähän jausen kiinnikettä ja sieltä löytyy lisää tämmöisiä hienoja paikkoja. Siihen on jo vähän palaa soviteltukin. Eli tuossa on tommonen mukavan kokoinen reikä, mikä pitää kokonaan varmaan koteilla käyttää irti ja sinne tehdään uudet kiinnikkeet ja kaikki mahdollinen. Ja tehdään tuo uusiksi varmaan tuo koko varapyörän kotelo ja tuolla tommoista pientä reikää. On tätä joskus korjailtukin, mutta vähän kyseenalaisin metodein kenties. Ja akkukotelosta, missä ei tässä autossa ole akkua kyllä edes, niin sieltä löytyy vähän lisää. Ruostepaikkaa ei niin pahaa kuin ehkä voisi olettaa, että kyllä siellä reikää on. Ja tältä toiselta puolelta ei ehkä ihan niin pahaa, mutta kyllä tännekin on tämmönen ihan kohtalainen reikä saatu veettyä ja tuolta löytyy vähän lisää paikkailtavaa. Muuten tämä kaari oli ihan kohtuullinen jopa ja helmakin on, se on vielä täällä paikallaan, mutta kylläpä tuokin tuosta varmaan jonkin ajan sisään saattaa lähteä pois. Ja täälläkin tosiaan kylki on ihan ok kunnossa, kaari ihan ok. Paikkamaali ja pientä lommoa löytyy ja pintaroostetta sieltä täältä, mutta ihan hyvä kuntoinen kuitenkin.